Moikka, mun nimi on Pälvi ja mä kerron tällä videolla siitä, miten mä oon päässyt pimeydestä valoon. Mä kysyin Jumalalta kysymyksiä ja tässä sä kuulet, että mitä hän vastasi vai vastasko hän. Mä aloitan siitä, että mä oon syntynyt uskovan perheeseen ja mun lapsuus oli monella tapaa turvallista ja hyvää. Olin suojassa monelta sellaisilta asioilta, monelta pahalta asialta. No silti vaikka mä kasvoin uskon yhteisön sisällä ja oli myös paljon turvaa ja hyvää, niin koin myös väkivaltaa, ää, vakavia väkivallan muotoja. Ja oikeastaan nämä traumat nousi pintaan vasta esikoisen syntymän jälkeen. Vaikka mä kasvoin uskovan perheen sisällä ja elin siellä uskon yhteisön, voisiko sanoa sääntöjen, no, mutta kuitenkin niiden tapojen mukaan, niin mä en tuntenut oikeastaan ollenkaan Raamatun sanaa enkä Jumalaa. Mulla oli paljon erilaisia kipuja, mitkä varmaan oireili sitä, myös niitä traumoja, mitä sitten oli kokenutkin lapsena, mutta oli paljon päänsärkyä, tosi paljon nielutulehduksia ja kuumeilua ja erilaisia selkäkipuja aika pienestä pitäen. Ja mä oon kokenut aika syvää arvottomuutta lapsena. Mä oon vähän niin kuin etsinyt paikkaani, että mitä mä oon, miten mä oon riittävästi ja miten mä niin kuin saisin jotenkin tarpeeksi tulla nähdyksi tai jotenkin semmoista, mä oon etsinyt koko ajan jotakin. Ähm, Nuorena aikuisena ystävien avulla mä löysin sellaisen kirjan, missä puhuttiin mielen parantavasta voimasta. Ja mä ajattelin, että okei, että mä voin perehtyä tähän, että jos tämä auttaa mua näihin päänsärkyihin ja näihin selkäkipuihin, polvivammaan ja erilaisiin, mitä kaikkea sitä olikaan, niin niihin. Ja mä luin sitä kirjaa tosi orjallisesti ja sillä lailla, että okei, tämä voisi olla nyt ratkaisu. Ja mä vähän innostuinkin siitä, että okei, että mun mielellä, että mä pystyn niin kuin vaikuttamaan siihen, että miten hyvin mä voin tai miten jotenkin, että mä harhautan mun mieltäni, että en tunne kipua tai kärsimystä. No se kirja oli sellainen ihan kiinnostava lisä siinä nuorena aikuisena ja muutenkin. Mä löysin sitten puolison ja me mentiin naimisiin ja esikoisen syntymän jälkeen sitten mulla nousi tietoisuuteen ne lapsuuden kokemat väkivallan teot. Ne pikkuhiljaa niin kuin tuli ilmi enemmän ja enemmän niitä asioita ja se laittoi mut tosi syvälle prosessiin. Öm, Se oli jotenkin valtavan kova paikka, että mä olin just saanut lapsen ja sitten mä olinkin hirveän huonossa kunnossa ja mä selviydyin lapsen kanssa hyvin, mutta minä muun aikana mä en sit oikein selviytynytkään. Että se lapsi piti mut oikeastaan niin kuin järjissä, niin mä oon niin kuin ajatellut sitä, että se on ollut se syy, miksi mä oon jaksanut selvitä kaikista niistä haasteista, mitä on silloin ollut. Mä olin silloin vielä sen uskonyhteisön sisällä, mutta mulla alkoi siinä pikkuhiljaa myös se uskonyhteisön tai se uskon kriisi. Kuuluuko mun olla tämän uskonyhteisön sisällä ja haluanko mä olla ja mikä juttu tämä on. Ja no syntyi toinenkin lapsi meille ja sitten mulla alkoi semmoinen syvempi uskon kriisi sitten. Mulla oli siinä traumaterapiat käynnissä ja sillä lailla niin kuin olin avun piirissä. Juttelin yhden ystävän kanssa, joka sitten kehotti, että no rukoile sitä, että kuuluuko sun olla uskon yhteisön sisällä. Että sä voit rukoilla niin, että Jumala näytä, että kuuluuko sun olla uskon yhteisön sisällä, että anna mulle selkeä merkki, että jäänkö mä tänne, tai onko mä täällä vai irtaannunko mä, lähdenkö mä eri teille. Mä rukoilin sitä muutaman kuukauden ja mä sain sitten ihan semmoisen vahvan olon siitä, että mun ei kuulu olla siellä sisällä, sen uskon yhteisön sisällä. Siinä vaikutti myös osaltaan se, että mä en kokenut, että mä voin kaikkia niitä tapoja tai toimintamalleja, miten siellä toimitaan ja näin, että mä voisin niitä noudattaa tai että mä voisin ajatella, että ne olisi ok. Että mulla oli ristiriitaa niiden oppien välillä ja oman niin kuin, ymmärryksen välillä.
Ja mä ajattelin sitä, että mä en halua niin kuin lapsilleni, että mä kasvatan heitä silleen, että mä oon itse tosi ristiriitainen persona. Että jotenkin kun oli se terapia jo käynyt jonkin verran, niin tuli semmoinen, että mä haluan olla just sitä, mitä mä oon, enkä esittää olevan jotain muuta. Kuitenkaan mä en heti sitä asiaa tuonut julki, että mä en enää halua sen uskonyhteisön sisällä olla, vaan mä ajattelin, että mä haluan vielä saada itseni enemmän jalkeilleen tuosta terapiasta semmoiseen parempaan loppusuoralla, niin kuin, että on sitten seisoo enemmän omilla jaloilla, että ei myöskään niin kuin, sit se terapia ole tavallaan niin kuin, vaikuttanut mun päätökseen, vaan että se oikeasti se päätös oli sitten se oma päätös. Ja olinkohan mä sitten melkein vuoden vielä uskonyhteisön sisällä, kunnes mä sitten siitä niin kuin, irtaannuin. Ja mä ajattelin jotenkin, että mä oon ollut tosi turvassa ja mulla on ollut tosi hyvä lapsuus, vaikka onkin ollut niitä asioita, niitä väkivallan tekoja, mutta niitä nyt on joka niin kuin perheessä, tai ei nyt joka perheessä, mutta voi olla missä perheessä vaan. Ei mennyt aikaa kovin pitkään, kun mulla alkoi nousta aika voimakasta vihaa Jumalaa kohtaan. Ja mulle tuli semmoinen, että mä niin kuin myös syytin Jumalaa siitä, mitä mä oon kokenut. Ja mä ajattelin, että tämä on niin vihainen ja rankaiseva ja paha Jumala, että tämmöiseen mä en halua uskoa. Että hänhän on ihan niin kuin, että jotenkin se, minkälaiseksi mä olin Jumalan kokenut, sen, tai minkälaisen kuvan mä olin Jumalasta muodostanut sen uskon yhteisön sisällä ja kokemusteni perusteella, niin oli tosi vääristynyt. Ja tässä vaikuttaa just se, että mä en tuntenut sanaa, mä en tuntenut raamattua, mä en ollut ikinä lukenut raamattua muuta kuin rippikoulussa. Ja nous paljon sellaista vihaa Jumalaa kohtaan. Ja siitäkin mä juttelin sitten yhden ystävän kanssa ja sitten se sanoi, että ajatteletko sä, että sen uskon yhteisön Jumala on ainoa Jumala, mikä on olemassa. Ja en mä ollut ikinä ajatellut, että voisi mitään muuta Jumalaa olla. Ja se laittoi mut sitten enemmän semmoisen henkisyyden polulle ja rupesi kiinnostaa ää, henkiset asiat, erilaiset, erilaiset tämmöiset ikään kuin hyvinvointipalvelut, mitkä oli sitten tänne New Ageen kuuluvia toimintamuotoja. Tuli meditaatiota ja vähän joogaa ja sen tyyppisiä ja lähdin aika kauaskin kaikesta kristillisyydestä. Mä opiskelin siinä myös itsekin kehohoitoja ja tein niitä alkuun silleen hyvin vähän kevytyrittäjänä. Mä opiskelin sitten myös toisen ammatin itselleni ja päädyin sitten terveyskauppaan töihin opintojen lomassa. Ja siitä mä sitten perustin pikkuhiljaa yrityksenkin ja aloin sitten enemmän opiskelemaan näitä kehohoitoja. Mulla oli voimakas halu auttaa ihmisiä, kun mä koin, että mä olin itse saanut niin paljon apua monista asioista niin kuin, silloin traumoihini kehohoidoista ja muista, missä kävin myös niin kuin traumaterapian lisäksi. No, sitten tuli aika, jolloin mä menin ensimmäiselle energiahoitajalle. Mä en oikeastaan edes ihan muista, että miten mä sinne päädyin. Mutta kun mä menin ensimmäiselle energiahoitajalle, niin mä sain, tämä energiahoitaja kanavoi viestejä korkeammasta ää, todellisuudesta tai korkeammasta tietoisuudesta tai millä nimellä sitten sitä käyttää, mitä nimeä siihen käyttääkään. Ja sieltä tuli viestiä, että sulla on tosi iso sydänsakra ja sulla on parantajan energiaa. Ja sehän oli just sitä, mitä särkynyt ihminen, särjetty ihminen, itsestään epävarma ja vähän sellainen hukassa oleva ihminen, niin mitä eniten kaipas. Okei, että mulla on tätä parantajan voimaa, että mä voin parantaa myös muita. Vaikka niin kuin elämä oli siinä kohtaa silleen niin kuin hyvin hallinnassa, että mä kävin töissä ja oli opiskelut suoritettu ja niin kuin arki rullas mukavasti ja näin, mutta mä koen, että se mun niin kuin
semmoinen tietynlainen särkyneisyys on aina vaikuttanut siihen, että mä oon etsinyt aina jotakin. Mä oon etsinyt sitä mun arvokkuutta. Että miten mä voin olla arvokas, miten mä voin tulla hyväksytyksi. Tässä mä haluan sanoa vielä sen, että mä oon lapsena ollut siis superherkkä. Mä oon ollut todella herkkä loukkaantumaan ja jotenkin mun on ollut tosi paljon vaikeuksia niin kuin semmoisessa tunnesäätelyssä, että mä otin jotenkin hirveän voimakkaasti, jos mua vähänkin arvosteltiin. Mä otin sen tosi silleen loukkaannuin tosi vakavasti ja pidin paljon loukkauksistani kiinni ja jäin semmoiseen itsesääliin vähän niin kuin rypemään. Mutta mä olin myös tosi mustavalkoinen ja jyrkkä joissakin asioissa. Että se oli aika mielenkiintoinen kombo. No joo, mutta sen energiahoidon myötä mä jotenkin koin niin valtavaa sellaista, mä ajattelin, että mä löysin nyt sen tarkoituksen, mitä mä elämääni etsin. Että mä haluan kanssa opiskella lisää energiahoitajaksi ja haluan opiskella lisää tätä, että mä voin parantaa. Että mä jotenkin koin sen semmoisena ihan, että nyt mä sain elämääni niin kuin semmoisen erityisen merkityksen. Toki lapset ja aviopuoliso oli tuonut jotain, mutta mulla oli silti koko ajan se semmoinen oma identiteettikriisi, mikä niin kuin, mitä mä etsin koko ajan jotenkin vastausta. Ja tässä välissä on ollut paljon myös kaikkea muuta, mitä mä oon ollut vähän sellainen, että kun mä innostun jostain, niin mä innostun siitä tosi paljon. Ja mulle ehkä helposti vähän on mennyt myös laitaan sitten se, että mä oon lähtenyt ihan täysille johonkin projektiin ja sitten kohtaas mennään toiseen ja opiskellaan tätä. Ja tämä on nyt se totuus. Mulla on ollut sellainen totuuden nälkä. Mä oon etsinyt totuutta ja sisäistä rauhaa ja semmoista niin kuin, jotain niin kuin syvää rakkaudettomuutta tai jotain, mä en oikein, varmaan se on se rakkaudettomuus, mitä mä niin kuin koin. No mä lähdin tekemään sitten enemmän kehonhoitoja intuitiiviseen tapaan. Mä kävin kursseja ja opiskelin ja luin valtavasti kaikkea energiahoidoista ja kehollisista hoitomuodoista ja sitten siitä kanavoinnista. Ja tosi nopeasti mun hoidossa alkoi tulemaankin. Ilmaantui enkeleitä ja tuli värejä ja tuli viestejä. Ja tosi monesti ne ihmiset jotenkin kokikin siitä saavansa niin kuin jotain ymmärrystä tai lohtua tai jotain sen sortista, ei tietenkään aina, mutta aika monesti. Ja mä olin ihan niin kuin vakuuttunut, että jes, nyt mä oon niin kuin totuuden äärellä ja nyt mä oon niin kuin parantajana. Ja mulla oli siis, haluan sanoa sen, että mulla oli tosi semmoiset hyvät intentiot. Että mä halusin auttaa muita ja koin, että mä löysin sen merkityksen, että millä tavoin mä voin auttaa muita ja sitä haluan toteuttaa. Ajattelin, että näin mä teen panoksellani maailmasta paremman paikan. Mitä varmaan tosi monetkin New Agein sisällä ajattelee, että ne on niin kuin niitä, jotka vie tätä maailmaa parempaan suuntaan. Energiahoitojen myötä lähti sitten ihan syvä sukellus New Ageen ja mulla pikkuhiljaa hiipi sitten kristallit voimakkaasti mukaan. Sitten mä aloin tosiaan ää, myös harjoittelemaan vähän näitä mediojuttuja. Kävin vähän kursseja siihen ja rupesi tulemaan myös edesmenneitä hoitoihin, joihinkin hoitoihin mukaan. Mutta samaan aikaan, kun mitä enemmän mä opiskelin ja mitä syvemmälle mä menin sinne, ostin kurssia kurssin perään, kävin itse aktiivisesti hoidoissa, että pysyy omat kanavat tai mä en edes muista kaikkia termejä, mitä silloin energiahoitajana käyttikään, mutta että ne pysyy kaikki puhtaana ja että mä vaan niin kuin välitän puhdasta korkeavärähteistä energiaa. Mä kiinnostuin myös shamanismista ja mä sitäkin vähän sellaista pintaraapasua. Oli samanirummut ja oli äänimaljoja ja sitten tosiaan kristalleja ja oli joitakin korttejakin itsellä, mitä sitten tämmöisiin ajattelin, että nämä tuo mulle viestiä. Oli horoskoopit ja numerologiaa, oli kuun palvontaa, kaikenmoista. No, sitten ää, koronan myötä aloin kaipaamaan enemmän ihmisiä, jotka oli henkisesti valveutuneita ja löytämään yhteisöä ympärille. Ja sitten me ruvettiin remontoimaan meidän navetan yläkertaa, ylisiä ja alettiin pitää siellä tämmöisiä tapaamisia.
Jotenkin koko ajan siinä New Ageissa oli sellainen ajatus, että mun pitää olla vaan samanlaisten ihmisten seurassa, että ne ymmärtää, ne ei laske mun värähtelytasoa ja mä en taannu jotenkin huonommalle tasolle. Ja mä aika paljon niin kun jätin pitämättä yhteyttä ihmisiin ja erkaannuin monista lapsuuden ajan ystävistä ja myös omasta perheestä. Tein valintoja, mitkä oli tosi itsekkäitä, mutta mä ajattelin koko ajan, tai oikeastaan niin kuin se New Ageissa se maailma on sillä, että se kääritään siihen, että me ollaan se rakkaus, niin kuin me energiahoitajat ja me tietoiset ihmiset, jotka otetaan vastuu meidän hyvinvoinnista itse. Ja jos ihminen ei ole samalla tasolla, eli hän ei ole ottanut vastuuta omasta terveydestään ja kaikesta itsessään, niin hän on vähän niin kuin alaspäin vetävää energiaa. Semmoisten seurassa ei kannata olla, kun sit se aiheuttaa kaikkea häikkää. Meidän navetan ylisillä alkoi sitten pikkuhiljaa olla niitä tapaamisia. Pienestä porukasta muodostui isompi ja isompi yhteisö sinne ja lopulta sen yhteisön sisällä oli sitten 250 ihmistä. Kerralla kuitenkaan meille ei niin paljon mahtunut, että kerrallaan tapahtumissa oli maksimissaan, no vähän alle 80 on tainnut olla se maksimimäärä, mitä on ollut. Ja ne alkoi sellaisista jamittelusta ja tansseista ja intuitiivisista tansseista ja sitten sinne tuli samaanirumpuja ja tuli äänimaljahoitoja ja mä opiskelin myös valmentajaksi. Mä pidin valmennussessioita ja sitten sellaista naisten piiriä ystävän kanssa ja oli kaikenlaista tämmöistä niin kuin, mitä mä ajattelin, että on sitä itsestä vastuun ottamista ja tämä on sitä parantamista ja parantumista. Että tätä mä haluan auttaa ihmisiä löytämään tämän totuuden, että tämä tekee niin kuin meille hyvää ja näin me niin kuin otetaan vastuu kaikesta meidän elämästä. Mä en huomannut silloin sitä, että mitä enemmän mä tein hoitoja tai mitä syvemmälle mä oikeastaan New Ageen menin, niin sen vähemmän mä pystyin tekemään hoitoja. Siitä puhutaan paljon, että sun pitää olla tarkkana siinä, että sä välität vaan puhdasta energiaa ja että sun pitää pitää huolta omasta hyvinvoinnista ja siinä oli tietysti kaikki tämä ruokailu ja ravinto, että minkälaista ravintoa syödään ja sitten paljon oli meditoimista just sen takia, että mä oon puhdas ja puhdasta värähtelyä oli kristallihoitoja, mitä tein itselleni ja mä olin jatkuvassa vähän niin kuin hoitokoukussa itsekin. Mutta tosiaan kävi niin, että enemmän ja enemmän mä tarvin meditaatiota ja enemmän mä tarvin valmistautumista hoitoihin, että mä pystyin tehdä työtä. Meditoidessa niin se on tosi koukuttavaa, tai oli tosi koukuttavaa, että pitkään jaksoi meditoida yhden pienen parin sekunnin tripin ansiosta. Mä koen sellainen, että kävi ihan sellainen trippi, kun niin kuin kävi semmoinen värähtely kehossa. Että se oli sellainen niin kuin voimakas euforian tunne, mikä kesti muutaman sekunnin. Ja sitten mulla kävi niin, että kun mä lopetin meditoimisen, niin sit mulla saattoi nousta valtavasti vihaa. Ja mä ihmettelin sitä, mutta mä ajattelin, että mun täytyy vaan meditoida vielä enemmän. Tähän kaikkeen kuului myös jatkuva tunnetyöskentely. Että aina kun mulle tuli joku tunnetila, niin mä käsittelin sitä ja tein tunnepurkua ja kirjoitin kirjeitä ja NLP-harjoituksia monenlaisen eri tavoin niitä tein. No eräänä kesänä kuitenkin meillä oli täällä näitä New Age-bileitä tai tällaisten henkisten ihmisten henkiseksi heränneitä. Me taidettiin niin itseämme puhutella. Niiden juhlat täällä meidän navetan ylisillä ja sitten oli sellaisia tilanteita, että nämä kaikki ihmiset, jotka varmastikin tekee täysin pyyteettömästä ja hyvästä intentiosta käsin hoitoja, niin kuin itsekin teki, niin niissä alkoi näkymään silmissä semmoista pahuutta ja sellaista voimakasta, niin kuin, että niihin tuli semmoinen niin kuin voimakas viha. Ja mä vähän niin kuin säikähdin sitä, että miksi tuossa tulee, silmät muuttuu noin niin kuin pahoiksi yksi, kaksi. Mä uskottelin kuitenkin itselleni, että eihän minusta tietenkään ikinä sellaista tule. Että siinä oli sellaista niin kuin, tosi paljon myös narsistisia ajatuksia, että aina vähän niin kuin ajattelin, että enhän minä tietenkään, kun minä vaan teen enemmän, meditoin vaan enemmän. Ja aina kun tuli vähän niin kuin jotain semmoisia pieniä merkkejä, että tämä ei ehkä ole hyvä juttu, niin mä ohiten sen ja ajattelin vaan, että ei kun mulla on hyvät intentiot. Mulla on vaan tätä korkeavärähteistä energiaa, mulla on vaan tätä parantavaa
tapaa toimia ja enhän minä. Mua varoiteltiin myös, että yksi oli joutunut psykoosiin energiahoidon jälkeen ja mä olin ihan niin kuin, että mä en yhtään ottanut vastaan sellaista, koska se ihminen ei ollut henkisesti herännyt, minkälaisilta mä vaan otin sitä vastaan. Eli se, minkälaiseksi mä olin muuttunut, niin oli enemmän se, että mä vaadin itselleni koko ajan enemmän ja enemmän palautumisaikaa, enemmän ja enemmän omaa aikaa, vähemmän töitä, mutta sitten mä ostin koko ajan uutta kurssia, seuraavaa kurssia ja energiahoitoa ja kaikkea. Ja Ja tosiaankin, musta oli siis valtavasti niin kuin narsistisia piirteitä. Mä ajattelin vaan koko ajan omaa, niin kuin, omaa etuani ja omaa itseäni, vaikka ajattelin olevani täynnä rakkautta. Ja sellaisessa harhassa mä elin. Mä kuvittelin, että mä oon täynnä rakkautta ja mä oon ottanut vastuun kaikesta hyvinvoinnistani ja terveydestäni. Sen kesällisen tapahtuman jälkeen, kun sitten oli tämä, että mä vähän niin kuin säikähdin ihmisten reaktioita, niin nousi myös muutamia sellaisia tilanteita, että oli ihmisiä, jotka tarvi apua. Ja siinä kohtaa aina henkisyyden piireissä niin käännetään selkä, koska ajatellaan, että kaikki kuuluu sun sielun suunnitelmaan. Ja siinä autetaan sua silloin, kun sä tuut asiakkaaksi ja sä maksat. Tai tämä on nyt niin kuin mun kokemus. Mä tiedän, että on myös pyyteettömiä auttajia, jotka tekee, ja siis tosiaankin mä luulen, että kaikki on oikeasti halusta auttaa ihmisiä ja ajattelee, että ne auttaa ihmisiä siinä vastuun ottamisessa ja paranemisessa. Ja siihen ideologiaan vähän niin kuin kuuluu, mille on sokea. Mutta siinä ajatellaan, että kaikki mitä tapahtuu, sä oot joko tilannut sen sun elämään, tai sitten se tulee vaan sen takia edellisistä elämistä, että sun täytyy vaan käydä tämä yksin läpi. Ja se oli jotenkin aika julmaa. No mä selittelin sen kuitenkin niiden kaikkien tapojen mukaan ja vaan ajauduin entistä syvemmälle. Ja sitten alkoi tulee enemmän nämä mun medioistunnot. Nyt mä rupesin ottaa sit voimakkaammin yhteyttä henkimaailmaan ja se kiehtoi mua valtavasti. Mä ajattelen, että ihmiset saa niinku rauhan, kun ne saa viestiä edes menneeltä rakkaaltaan ja jotenkin saa elämään semmoisen niin kuin suunnan tai muuta semmoista. Niitä mä en hirveän montaa kerännyt tehdä, kun mun hoidossa alkoi olla jo sellaista, että oli muutamia sellaisia tilanteita, että asiakkaalla oli tosi niin kuin, voimakas musta energia tuli siihen hoitoon. Ja asiakkaat oli ihmeessään, että miksi näin käy, että mehän ollaan tehty jo niin paljon, että he olivat tehneet jo paljon energian putsausta ja oikeastaan aika harva oli täysaikaisessa työpaikassa, että moni teki sellaista henkistä työtä. Ja se vähän mua säikäytti, mutta mä vaan ohitin sen sitten. Mä vaan taas ajattelin, että no, et, et ehkä hän ei ole tehnyt riittävästi. Kevään aikana alkoi olla sellaisia muutamia juttuja henkisissä piireissä, missä mä niinku havahduin siihen, että mä en ajattelekaan samalla tavalla mitä muut, että ei ole olemassa oikeaa ja väärää. Tuli asioita pintaan, missä mä koin, että tässä on olemassa oikea ja väärä. Ja se laittoi mua vähän herättämään ja miettimään ajatuksia. No, pääsiäisen aikaan mä sain YouTube-videon, missä eräs nainen kertoi uskontulostaan ja kertoi, että New Age on valhetta ja kristinusko on totuus. Mä kuuntelin sen podcast-jakson ja mä ajattelin, että no kyllähän tämä voi olla totta. Että voihan tämä olla ihan totta, että New Age ei olekaan niin hyvä juttu ja en mä edes tiennyt, että mä olin jossain New Ageissa ollutkaan. En mä tiennyt, mitä se nimi tarkoitti, mutta ymmärsin, mistä se puhui, samoista asioista, mitä mä silti tein. Seuraavana aamuna vielä mä olin silleen, että joo, että no, täytyypä miettiä, että voiko olla, että kristinusko sittenkin olisi totta. Voisiko olla, että raamattu on totta. Mä en siihen sen enempää tarttunut silloin ja sit mulle nousi aika voimakas viha sitä naista kohtaan. Että miten hän voi tolla tavalla sanoa? Miten toi ihminen voi tulla tuomitsemaan sen, että mä teen väärin ja että eihän tässä ole mitään väärää, kun mä voin omalla intentiolla valita, mitä mä välitän ihmisille. Että minähän sen voin valita.
että ei tässä nyt, että nyt hän puhuu niin kuin ihan, että hän tuomitsee minut ja muuta. Ja mä olin tosi kiihdyksissä. Ja mä juttelin siitä ystävälle, kenen kanssa meillä oli tällainen miniretriitti meille tulossa ja suunnitteilla. Mä toisellekin ystävälle sitä vielä sitten niinku paasasin, että mä olin tosi vihainen. Mä vähän niinku mietinkin, että miten mä näin vihainen oon. Ja varsinkin myös senkin takia, että koska mä olin sitä vihaa niin paljon käsitellyt. Ja ajattelin, että mä oon jotenkin niinku päässyt eteenpäin siitä ja irti siitä ja niistä tunne, kaiken maailman tunnejutuista, että mä oon tosi sellainen sen. Semmoinen ajatus mulla oli. Ja sitten tulikin näkyväksi se, että mä olinkin todella vihainen siitä, että miten joku voi tuomita tämän asian. Sitten meni muutama päivä. Ja sitten jako yksi läheinen ystävä, kenen kanssa me ollaan alun perin vähän niin kuin ensimmäisessä tapaamisessa meillä tutustuttu. Ja sitten hän on ollut sillä aika aktiivinen järjestämään noita New Age-tapahtumia tai näitä tämmöisiä intuitiivista tanssia ja kaikkea tämmöistä, mitä meillä sitten oli täällä navetan ylisillä, niin niitä tapahtumia. Ja hän jakoki sitten Instagramissa sellaisen profiilin kuin Totuusko. Siellä omissa tarinoissaan ja sen Totuuskon podcast noita Instagram-päivityksiä, missä sitten tämä tilin ylläpitäjä tai tilin ylläpitäjät, jotka oli anonyymejä, niin jakoivat siitä, että mitä kristinusko on ja mitä New Age on, ja nämä oli kristittyjä. Ne oli tosi semmoisia simppeleitä, lyhyitä juttuja ja kerrottiin siitä, että miten Raamatussa sanotaan ja miten New Ageissa sanotaan. Ja mä luin sitten ne kaikki postaukset, katoin jokaisen kuvan ja tekstin ja siinä meni 2 tai 3 tuntia, mutta meni aika pitkä aika. Et perhe meni jo nukkumaan ja mä jäin lukemaan niitä tänne. Ja sitten mulle tuli se olo, että mä oon ollut sellainen totuuden etsijä. Mä oon ajatellut, että nyt mä oon sen totuuden löytänyt. Mutta sitten mä ajattelin, että okei Jumala, jos sä oot totta, niin mä annan sulle aikaa 24 tuntia. Et nyt sun aika on näyttää, jos tämä mitä mä oon tehnyt ei ole hyvä asia. Jos energiahoidot, manifestoinnit, meditaatiot, shamanirummutukset ja shamanismi, kanavoinnit, enkelien palvonta, kristallien palvonta, kuun palvonta, horoskoopit, median jutut. Et jos näin ei olekaan Jumala hyväksi, niin näytä se mulle. Ja tälleen mä vähän niin kuin sanoin Jumalalle ja sitten mä ajattelin, että nyt mä vaan niin kuin päätän sen, että mä en ajattele mitään. Että silloin nyt se 24, että Jumalalla on nyt se 24 tuntia aikaa toimia. Ja jos hän ei näytä tätä mulle, niin sitten mä tiedän, että mä voin jatkaa ihan samalla tavalla yritystoimintaa ja kaikkea muutakin. Ja sitten mietitään uudelleen, että mitä, että jos Jumala näyttää, että tämä ei olekaan ok. Ja sitten mä ajattelin, että okei, että nyt mun pitää olla tarkkana, että mä en anna ajatuksille ollenkaan, niin kuin, että mä en ajattele mitään. Että heti kun tulee semmoinen ajatus, niin mitä mä teen. Ja sitten mä ajattelin, että no mä rukoilen. Että mä voisin aina nyt rukoilla. Ja sitten mä mietin, että kun mä en oikeastaan niin kuin osaa oikein niin kuin rukoilla, kun mulle valmiiksi kerrottuja rukouksia. Ja sitten tuli mieleen iltarukous ja sitten toinen rukous, mikä piti rippikoulussa osata ulkoa, oli Isä meidän rukous. Ja mä aloin lukemaan Isä meidän rukousta. Mä luin sitä illalla muutaman kerran ja menin sänkyyn ja sitten mä huomasin, että mulle tuli ajatuksia, niin sitten mä vaan luin aina Isä meidän rukouksen. Että kun mä olin nyt päättänyt, että se on se 24 tuntia aikaa, niin mä annan sen ajan nyt Jumalalle, jos on olemassa sellainen Jumala, mitä Raamatussa sanotaan. Niin mä rukoilin illalla viimeisenä ja siihen asti, että sitten mä nukahdin. Ja aamulla kun mä heräsin, niin mä katsoin maailmaa aivan kuin uusin silmin. Se ero oli valtava. Musta tuntui, että mulla oli otettu niin kuin silmälaput pois silmiltä ja ihan niin kuin olisi korvat auennut.
Ja se, mikä oli kaikista suurin ero, oli se rauha. Mä koin niin valtavaa rauhaa, että mä en niin kuin osaa sanottaa edes sitä ihmiselle, mitä se on. Mä olin luullut koko ajan henkisyydessä, henkisiä harjoituksia tekemällä, että mä saan rauhan. Mun hermosto rauhoittuu, mutta mä tajusin, että se oli ollut täyttä valhetta. Mä tajusin kaiken sen, että Jeesus Kristus on ihmiseksi tullut Jumala ja hän on kuollut minunkin syntieni tähden. Mä ymmärsin sen, että mä oon tehnyt vääryyttä. Mä oon palvonut niin paljon epäjumalia ja mä tiesin, että mä en tee enää näitä hoitoja ollenkaan. Se oli ihan kirkkaasti mielessä, että kaikki se loppu. Mä tulin alakertaan ja mä keräsin ne kirjallisuudet ja rummut ja äänimaljat ja kristallit ja kävin talo läpi kaikki taulut, mitä liittyi siihen ja laitoin ison jätesäkkiin. Ja mä nostin varastoon, että mä hävitän ne, kun mä tiedän, että miten mä ne hävitän. Sen rauhan lisäksi mun rupesi kuplii sydämessä valtava ilo. Ja tuli ihan silleen, että tämähän on se, mitä mä oon etsinyt. Että nyt mä tiedän, mitä mä oon etsinyt. Mä oon etsinyt Jeesusta. Mä oon etsinyt mun luojaa. Häntä, joka on minut luonut jo äitini kohdussa. Joka tietää jokaisen mun ajatuksen. Se tietää mun luonteen täydellisesti. Se tietää, se tietää, minkälainen mä oon. Hän tietää sen paremmin, mitä mä itse. Se oli, se oli niin voimakasta ja niin todellista. Ja se oli aivan niin kuin mut olisi repästy pimeydestä valoon. Se ero oli niin suuri. Mä ymmärsin myös sen, että mun aivot rauhattu. Mulla oli ollut päässä, mä en sitä silloin niin kuin New Age-aikoina, mä en huomannut sitä, että mun päässä oli koko ajan kelloja, ihan koko ajan. Oot tarkkana, mitä ajattelet, sitä sä tilaat. Älä ajattele mitään negatiivista ja jos tulee negatiivinen, niin pyöritä tunne pois. Se oli siis aivan jatkuvaa itsensä hoitamista, hoitamista, itsensä parantamista. Mutta ei mulla ollut silloin rauhaa. Mulla ei ollut lepoa. Mulla ei ollut iloa. Se oli myös niin ihmeellistä, että se oli se päivä, kun mulla ei ollut yhtään asiakasta tarkoitettu olevankaan, vaan se oli varattu kirjanpitoasioille ja siivoukselle se päivä. Ja mä vaan niin kuin kuplin sitä iloa ja oli se rauha. Ja sitten mä vaan niin kuin mietin, että no, mitäs mä nyt teen, että enhän mä tietenkään enää yrittäjänä tee näitä hoitoja. Niin sitten muistin, että niin, olen lähihoitaja. Ja mä oon niin vannonut, että vannon aiemmin, että mä en ikinä palaa lähihoitajan työhön. En ikinä. Ja nyt kun se tuli mun mieleen, niin se ei ollut lainkaan negatiivinen asia tai uhraus, vaan mahdollisuus. Ja se oli ihan silleen, että hei, että kyllähän mä voin töihin mennä. Mä koin, että mä olin erityisesti 2 viikkoa niin valtavassa pyhän hengen hoivassa, vaikka silloin mä en tiennyt, että se on pyhä henki, mutta mä vaan koin, että mua niin kuin hoivattiin sisältä. Mä itkin tosi paljon ja mä koin synnin tuntoa monista asioista ja tuli semmoinen, että mä haluan pyytää anteeksi kaikilta, ketä niin kuin, mä oon niin monia johdattanut harhaan ja hoitanut niitä ja että voi niin kuin, että Jeesus anna anteeksi ja mä tiesin sen, että mä oon myös saanut sen anteeksi. Että se on niin ihanaa siinä synnin tunnossa, että siinä on aina mukana myös se armo ja rakkaus. Mä itkin paljon ja kuuntelin tietynlaisia lauluja, mitkä jotenkin murrutti mua
Ja samalla mä koin niin valtavaa rakkautta Jumalaa kohtaan ja valtavaa rakkautta jotenkin, että näin tämän maailman niin kuin hänen luomanaan paikkana. Niin kuin luontoa kohtaan tuli ihan erilainen arvostus. Aiemmin se oli ollut sellaista luontojen palvontaa ja luonnon henkien palvontaa ja sillä tavalla kunnioittamista, niin sitten mä näenkin luonnon niin kuin Jumalan luomana, niin se toi siihen erilaisen arvokkuuden. Ja mä koin, että mä sain identiteetin. Mä sain identiteetin Kristuksessa, hänessä, joka on minunkin luoja, jokaisen meidän luoja. Hänen, joka ilmoittaa itsessään Raamatussa. Hän kertoo, miten hän toimii. Hän kertoo, millainen hän on. Maailmaan ei ole annettu mitään muuta nimeä, joka voisi pelastaa, kuin Jeesus Kristus. Mä tiedän omakohtaisesti, että pahuuden kanssa ei voi leikkiä, ja mä tiedän, mitä se tekee. Mä olin orja, mä olin itsekäs, mä olin rahaton, ja mä elin siinä harhassa, että mä oon vapaa ja parantunut ja otan vastuun. Uskontulon jälkeen mä oon halunnut ruveta lukea Raamattua itse ja ymmärtää, että minkälainen Jeesus todella oli. Minkälainen hän oli, kun hän oli maan päällä, ihmisenä, Jumalana. Ja minkälainen hän on sen jälkeen. Miten hän kertoo itsestään sanassaan. Uskontulon jälkeen oli monia vaiheita myös, mistä mä voin kertoa lisää toisella videolla, että miten uskontulon jälkeen muutti, mutta mä haluan sanoa sen, että mitä tahansa sun ajatukset on Jumalasta, onko ne sellaisia, mitä lehdissä media kirjoittaa, onko ne sellaista, mitä joku sanoo sulle, vai onko ne sitä, että sä oikeasti luet sen Raamatusta. Mä kehotan, että anna mahdollisuus. Rukoile oikeanlaista mieltä ja sitä, että meidän Jeesus voisi avata sanaansa sulle ja saat ymmärtää sen, minkälainen Jumala meillä on. Mä haluan kertoa mun todistuksen ihmisille, että jokaisella on vapaa valinta. Meillä on vapaa tahto. Halutaanko me kääntää Jeesukselle selkä vai avata ovi? Se on niin kaunis kuva, mitä Jeesuksesta on, tai miten Jeesus toimii, on se, että hän odottaa jokaisen ihmisen oven takana ja kukin henkilökohtaisesti saa valita, avaako hänelle oven ja ottaako Jeesuksen omaan sydämeensä vai ei. Se on rakkautta. Se on rakkautta, että sä et pakota ketään toimimaan niin, miten ihminen ei halua, vaan meillä on vapaa tahto. Ja mä tahdon koko sydämisesti seurata Jeesusta. Mä oon nähnyt monia mutkia ja mä tiedän, että mä en halua mitään muuta kuin niin paljon. Mä en halua mitään muuta niin paljon kuin päästä joskus iankaikkisuuteen Jeesuksen kanssa. Se on tuonut mun elämään rauhan ja merkityksen ja ilon. Se on parantanut mua niin valtavasti mun haavoista. Ja ennen kaikkea mä tiedän sen, että vaikka mulla on kipuja ja musta on epätäydellisyyttä ja paljon inhimillistä ihmisyyttä, koska mä en ole Jumala, eikä mun kuulukaan olla, niin mä käyttäydyn inhimillisesti ja välillä ärsyttävästi, mutta mä voin aina palata Jeesuksen jalkojen juureen ja pyytää anteeksi, että auta mua ja opeta mua. Ja mitä enemmän mä luen Raamattua, niin sen parempi olo mulla on. Ja totisesti mä haluan tuntea hänet henkilökohtaisesti. Mulla on ihana Raamatun paikka, mitä mä koen, että tämä tapahtuu tosi nopeasti uskontulon myötä. Tämä on Jeremian kirjasta luku 30 ja 17. Minä hoidan haavasi terveiksi, parannan sinun vammasi.
sanoo Herra. Ja mä koen, että mua on parannettu niin paljon sielun tasolla, siltä kaikelta väärältä opilta, mitä mä olin itselleni tehnyt. Ja kaikki se, miten mä niin kuin ajattelin itsestäni, se kaikki tuomitsevuus muita ja itseä kohtaan, armottomuus, rakkaudettomuus. Mua on parannettu niin valtavasti sillä saralla. Se ei tarkoita sitä, että etteikö kipua ja jotain fyysisiä kipuja, henkisiä kipujakin voisi elämässä olla. Mutta sen mä tiedän, että mun sielu pelastuu ja se on kaikista tärkein. Sen parempaa parantumista ei voisi toivoakaan. Myös se, miten mä koin, että mitä mä oon etsinyt aina, niin sekin löytyy Raamatusta monesta eri kohtaa. Muun muassa Saarnaajan kirjasta luku 3 ja 11. Kaiken hän on tehnyt kauniisti aikanaan. Myös ikuisuuden hän on pannut heidän sydämeensä. Ihminen ei kuitenkaan käsitä tekoja, jotka Jumala on tehnyt, ei niiden alkua eikä loppua. Mulle tämä kertoo siitä, että mun sydämessä on ollut koko ajan kaipuu löytää Jumalan yhteyteen. Ja se, että mä oon yrittänyt ymmärtää kaikkea, mitä maailmassa on ollut ennen uskoon tuloa, minkälaisena mä oon nähnyt maailman ja minkälaisena mä oon nähnyt ihmisen. Mutta mä tiedän sen, että lopulta ihminen ei pysty ymmärtämään kaikkea, mitä Jumala on tehnyt. Ei lähellekään. Mutta mä uskon häneen, Jeesukseen, Kristukseen ja haluan antaa koko elämäni hänelle. Ja mä rohkaisen sua, tutustu meidän Jumalaan. On rohkea ja tutustu. Ja jos sä tunnet sitä jo vähän, niin tutustu lisää. Mä laitan tähän kuvaukseen myös mun sähköpostiosoitteen, että jos sä kaipaat jotain keskustelua, niin voidaan sähköpostilla keskustella. Ja jos kaipaat, että sun puolesta rukoillaan, niin voin rukoilla. Mä toivon sinne oikein ihanaa päivää kaikille. Moikka!